7 yleistä väärinkäsitystä kotivakuutuksesta. Lähes kaikilla meistä on kotivakuutus, mutta tosi harva tietää, mitä se oikeasti korvaa. Aina välillä kuulee sanottavan, että kyllähän kotivakuutus tämän korvaa, ja toisinaan taas ajatellaan, että vakuutuksista ei saa mitään korvauksia. Vaikka se tapahtunut vahinko itse asiassa kuuluiskin vakuutuksen piiriin. Käydään siis yhdessä läpi 7 yleistä väärinkäsitystä kotivakuutuksesta. Ja tämän videon katsottua sä varmasti tiedät enemmän, että mistä kotivakuutuksessa oikeasti on kyse. Väärinkäsitys 1. Kotivakuutus korvaa kaiken, mikä menee rikki. Ei aivan. Kotivakuutus ei toimi samoin kuin huoltosopimus tai takuu. Vakuutuksen tarkoitus on korvata äkillisiä ja ennalta arvaamattomia vahinkoja. Eikä sitä, että jokin asia vaan kuluu loppuun ajan myötä. Väärinkäsitys 2. Rikkoutunut puhelin korvataan automaattisesti. Jos puhelin esimerkiksi putoaa lattialle ja näyttö särkyy, tilanne voi kuulua vakuutuksen piiriin, mutta tämä niin sanottu rikkoutumisturva sisältyy yleensä vain laajimpiin kotivakuutuspaketteihin. Jos puhelin taas vaan lakkaa toimimasta muutaman vuoden käytön jälkeen, kyse ei ole vakuutusasiasta, vaan se on normaalia kulumista. Ja vaikka korvausta maksettaisiin, mukaan tulee yleensä myös irtaimiston oma vastuu, joka tyypillisesti on muutamia satoja euroja. Väärinkäsitys 3. Kadonnut tavara korvataan. Katoaminen ja varkaus on 2 ihan eri asiaa. Jos sä et enää löydä sun sormusta tai kuulokkeita, etkä tiedä mitä niille tapahtui, pelkkä katoaminen tai unohtaminen ei riitä korvaukseen. Korvausta varten pitää yleensä pystyä osoittamaan melko tarkasti, milloin, missä ja missä olosuhteissa se kyseinen vahinko on tapahtunut. Jos taas tavara varastetaan, esimerkiksi murron yhteydessä tai ryöstössä ja tilanteesta on näyttöä, kyse on aivan eri asiasta ja se voi kuulua korvattavaksi. Väärinkäsitys 4. Lemmikin aiheuttamat vahingot kuuluvat kotivakuutukseen. Tämäkin riippuu tilanteesta. Jos koira päättää pentuna testata omien hampaiden kestävyyttä sun sohvaan, sitä ei yleensä korvata, koska oman irtaimiston rikkoutuminen normaalissa käytössä ei kuulu korvattavien vahinkojen piiriin. Sen sijaan, jos se sun lemmikki aiheuttaa vahinkoa ulkopuoliselle henkilölle, esimerkiksi puree jotakuta, kotivakuutukseen sisältyvä vastuuvakuutus voi korvata tämän vahingon. Sama koskee esimerkiksi tilannetta, jossa koira aiheuttaa vahingon törmäämällä autoon. Väärinkäsitys 5. Kaikki vesivahingot korvataan. Jos esimerkiksi pesukoneen letku yllättäen rikkoutuu ja sitä vettä pääsee lattialle, kyse on tyypillisesti korvattavasta vahingosta. Tällaisia äkillisiä ja yllättäviä vuotoja varten kotivakuutuksessa on oma vuototurvansa, mutta jos sitä vettä on tihkunut hitaasti rakenteisiin kuukausien tai vuosien ajan, kyse ei ole äkillisestä ja ennalta arvaamattomasta vahingosta, eikä sitä silloin korvata. Väärinkäsitys 6. Oma vastuu on vain pieni muodollisuus. Jos vahinko on esimerkiksi omavastuun suuruinen tai vähän sitä suurempi, käteen jäävä korvaus voi olla hyvin pieni. Yksi hyvä yksityiskohta. Jos samaan vahinkoon liittyisi useampi omavastuu, käytännössä vähennetään vain yksi, eli se suurin omavastuu siitä potista. Siksi mä suosittelenkin, että kannattaa tarkistaa etukäteen, mikä se sun vakuutuksen omavastuu tarkalleen on. Se nimittäin voi ratkaista, että kannattaako sitä korvaushakemusta tehdä. Väärinkäsitys 7. Kotivakuutus on kaikilla samanlainen. Tää ei pidä lainkaan paikkaansa. Ensinnäkin mitä sun pitää vakuuttaa riippuu ihan siitä sun asumismuodosta. Jos sä asut vuokralla tai omistat asunnon kerros- tai rivitalossa, sun tarvii yleensä vakuuttaa vain sun oma irtaimistosi. Se sun taloyhtiö sit vastaa itse rakennuksesta. Jos sä taas omistat omakotitalon, sun täytyy vakuuttaa erikseen irtaimisto ja rakennus. Toisekseen myös vakuutuksen laajuus vaihtelee valitun paketin mukaan. 2 ihmisellä voi olla kotivakuutus, mutta toinen saa korvauksen ja toinen ei, koska tämän tyypin vakuutus kattaa rikkoutumisvahingot ja tämän ei. Tämän takia onkin tosi tärkeää, että ne omat vakuutustarpeet ja vakuutusten sisällöt käy tarkasti läpi aina välillä, jotta säästyy ikäviltä yllätyksiltä. Hei, toivottavasti tästä oli jeesi, että mitä sun kotivakuutus käytännössä tarkoittaa. Jos tää video oli hyödyllinen, laita peukku ylös ja tilaa meidän kanava, niin sä näet lisää vastaavia vinkkejä. Nähdään seuraavassa videossa.